Tässä tulee tältä viikolta kolme uutista, jotka sinun täytyy tietää. Lähdetään liikkeelle Yhdysvalloista. Nimittäin Donald Trump vapautettiin virkarikossyytteestä. Tämähän ei ole millään lailla uutinen, se tiedettiin jo etukäteen. Mutta se on olennaista. Ja se on olennaista sen takia, että nyt, kun tämä virkarikosoikeudenkäynti on ohi, Donald Trump pystyy rummuttamaan jälleen omille äänestäjilleen sitä viestiä, että katsokaa nyt, witch hunt, noita vainoa jälleen kerran, minut, demokraattisesti valittu presidentti, yritetään syrjäyttää vallasta täysin epäeettisin ja moraalisesti kestämättömin keinoin. Tämä on se asia, jota Donald Trump tulee käyttämään edukseen tämän virkarikosoikeudenkäynnin loputtua. Tämä oli toki demokraateilla jo etukäteen tiedossa, ja sitä myös vähän ihmeteltiin silloin, että minkä takia he ylipäänsä lähtee tähän koko soppaan, koska tietävät aivan hyvin etukäteen, mikä tulee olemaan lopputulos, ja myös sen, että Donald Trump tulee tätä lopputulosta edukseen hyödyntämään. Toinen tämän viikon olennainen uutinen on se, että hallitus on päättänyt nostaa hoitajamitoituksen 0,7. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että 10 vanhusta kohden täytyy olla 7 hoitajaa. No tämähän on ihan hienoa ja siihen on kaikki puolueet sitoutuneita. Kysymys kuuluu, mistä tulee rahat? Tämä maksaa 200 miljoonaa, eikä hallituksella varsinaisesti ole tähän rahoja. Hallitus on ilmoittanut ottavansa rahaa vähän sieltä sun täältä, ei mitään erityisen konkreettista tai ainakaan niin konkreettista, että koko raha olisi kasassa, mutta yksi kohde on muun muassa yksityisten Kela-korvausten pienentäminen. Eli kun ihminen menee siis lääkäriin ja saa sieltä laskun tai menee apteekkiin ostamaan lääkkeitä, niin normaalistihan siitä tulee Kela-korvaus, ja kun tätä Kela-korvausta pienennetään, niin siitä jää valtiolle enemmän rahaa, jota he voi sitten käyttää tähän hoitajien kasvaneisiin palkkakustannuksiin. No, tämän ongelma on hölmöläisen peiton jatkaminen. Eli me otetaan, parannetaan näiden ihmisten asemaa täällä, vanhukset, hyvin menee, kiitos. Mutta se, miten se tehdään, on kurjistamalla näiden ihmisten elämää täällä. Eli otetaan peittoa tuolta, jatketaan tonne ja junaan. Ja sitten kolmas, ei välttämättä kovin tärkeä, mutta kiinnostava asia tulee Twitteristä. Nimittäin Sebastian Tynkkynen ja hänen rynkkymeeminsä. Sebastian Tynkkynen nimittäin julkaisi omalla Twitter-kanavallaan itsestään kuvan rynnäkkökiväärin kanssa. Tarkalleen ottaen hän on itse asiassa siinä konekiväärin kanssa, mutta so what? Eli kysymyksessä on kuva, jonka joku toinen on aikoinaan tehnyt Sebastian Tynkkysestä pilaillakseen Sebastian Tynkkysen kustannuksella. Tämän kuvan tarkoitus on alun perin ollut pilailla sillä räyhällä, jolla Tynkkynen somessa esiintyy. No nyt Tynkkynen julkaisi tämän kuvan, ja se miten se tulkittiin oli, että no niin, Tynkkynen haluaa ampua muita ihmisiä, tai jos ei itse halua, hän haluaa kannustaa muita ampumaan muita ihmisiä. Ja mä ajattelin siinä vaiheessa, että jos siis muut puolueet on käyttänyt kaikki mahdolliset keinot, jolla ne pystyy nostamaan perussuomalaisten kannatusta, paitsi tämän täysin järjettömyyksiin paisuvan huumorintajuttomuuden. Kyllä sieltä vielä muutama prosenttiyksikkö saadaan liipastua perussuomalaisten laariin.